niinku tarkoitin, että ei me saada muutosvideoa tästä. Eikö se ole jännä? Tosi jännä. Niin. Miten koirien muutos käytös tapahtuu niinku ihan. Tää antaa sulle itsevarmuutta. Jos nyt aloittaa, niin ei haittaa. Nyt nautit siitä, että tiedossa on muutos ja sä voit rentoutua aluksi. Annat niitten vaan rähjätä. Superkatti. Silittäkää kissaa. Se haluu jälkihajuuta, se haluu haistella. Tulee. Hieno. Koska koirat pysähtyy, sit toiset pitää olla paikallaan. Oliks teillä omaa kissaa? Ei oo. Joo. Kylällä on paljon kissoja ja ne juoksee just sinne. Häirinny meidän lenkkiin. Nyt. Ei. Isommin. Niin. Uh-huh. Se intensiteetti siihen just kohdillaan, niin sit se toimii. Ne. No, kannattiko koulutus? Kyllä. Kyllä se on kannattanut. Todellakin. Joo.